Mäkinen, Laakso, Välimäki, Saarenpää, Karvonen, 43, Pasko, 72, Välimäki, Pasko, Saarenpää. Siinä oli noita vahvimpia ehdokkaita ja tällä hetkellä näyttää siltä, että automerkki on suurin piirtein tuolla kärjessä. Tämä on Pörsi Mettinen, mitä yhdistää Kärkeen 179 Jere Lehtinen ja Simo Sennita tässä vaiheessa on tuolla hoodilla tässä vaiheessa kaskee kärki paikalle nousee ja sitten siellä tulee tuommoinen hurjanäköinen piruettikin pystyy se loppujen lopuksi jäi ja olisiko se ollut kuljettaja ja lähtee muuten aikana muistin tuolla kupeen mallin Fiatilla ja eikö tuo Fiat ollut eilispäivänäkin sillä finaalien puolella taistelu on aivan. Joka tapauksessa tuo ensimmäinen aarre on niin kuin hoidettuna tyylikkäästi ja mallikkaasti. Ei mitään hätää, kun ensimmäistä kertaa ollaan tulossa sitten tuonne ylälenkin puolelle ja järjestys on tässä vaiheessa ainakin kärjekohdalla. Helenius näyttää olevan kakkospaikalla, kun piirretään ensimmäiset jäljet sitten tuonne asfalttikaarteita. Mutta vamma nyt ollaan asfalttikaarteessa kerrankin täällä. Tää on kyllä hienoa, että päästään välillä asfaltillekin. Ei ole mitään hätää. Eli ensimmäinen kierros Männistön nimiin, kakkospaikalla 23 Helenius ja Helenius hakee ulkoa te Oskari Röman. Ja ilmeisesti onnistuu piirtämäänkin, tulee ainakin tässä vaiheessa, ei muuta kuin nyt laput lattiaan. 243 Oskari Röman, 223 Tero Helenius. Ja Tero totesi sitten, että nyt on tehtävä mahdoton, eli enää ei päästä onnistelemaan. Eli Rytkönen hoitelee hommaksi. Rytkönen otti viime vuonna eväät kotia, mutta eli se mukavasti. Eli urheiluna kuljettaja on menestynyt kuljettaja. Kyllä on ensin kahvimilla kärjessään Saksalammen autokotakeyhtiö. Lettjönen näyttää sitten ainakin tällä hetkellä olevan kärkipaikalla. Yksi keskeyttää tuohon lähtösuoran tuntumaan. Eli ei oikeastaan jäänyt varallisuuteen. Sitten siellä kirjoitellaan jotakin, mä kuittelen sitten täältä katsojamaan, mitä täällä kirjuutellaan. Sen kirjuutin, minkä kirjuutin. Vilppi Lähtö kilpailee numero 304. Tässä vaiheessa numerolla 514. Vilppi Lähtö, kilpailija numero 508. Ja kärjessä tosiaan Raasu, ja Raasu sinä sitten toisen puolen jonkin kuskeen ja tuossa aamulla katselin, poika ei ollut yhtään niin kuin boksiskaan, mutta isä Vesa oli vähän niin kuin hokomaan, kun ne pyöri vähän kuin piirunassa housun hermotusta edes takaisin. No mikä ettei hyvä se vesku menee. Kuljettaja Antti Hiltunen näyttää olevan sitten Starletillansa siellä tässä vaiheessa. Eikö se Starletti keulata? Eli kyllä. Ja ruotsalainen jo, tuo Venäsi sanoi, että matkusti jo pikkusen ennen kuin tuo kuski alkoi. Ja sitten lähdettä tässä vaiheessa ja näyttää siltä, että Jussi sitten tuonne pääsee niin kuin omilla vapailla ajolinjoillansa laskettelemaan ensimmäiseen kaarteeseen. Edellisyys Tomin kohdalta näyttää tilanne. Tämä on hetkessä kolmantena, että pääsee tuosta matkustasta pois.